Hei kaikille, minä olen Kääriäisen Hanna Pohjois-Karjalan sosiaaliturvayhdistyksestä ja vapaaehtoistoiminnan kehittäjänä Jake-hankkeessa. Ja tässä meillä on nyt, minun tarkoituksena on haastatella vähän johtoryhmää ja minkälaisia ajatuksia tästä Jake-hankkeesta. Ja jos ensiksi johtoryhmä esittäytyy ja sitten jatketaan keskustelua. Joo, minä olen Vesa Korpelainen Pohjois-Karjalan kansanterveyden keskuksesta. Minä olen Elina Pajula, Pohjois-Karjalan sosiaaliturvayhdistyksen toiminnanjohtaja. Ja silloin kun tätä Jake-hanketta alettiin suunnittelemaan, olin Sosiaali- ja terveysturvan keskusliitolla ja kerkesin olla tuossa vielä SOSTessakin, mutta nyt on siis tässä sosiaaliturvayhdistyksellä. Mä olen Erosen Tuomo, Pohjois-Karjalan kyläasiamies ja ollut mukana pitkään näissä järjestökuvioissa ja muun muassa Janeessa toiminut. Ensimmäisenä, että mistä idea tähän Jake-hankkeeseen lähti? Tässä voidaan käydä ihan tällaista yleistä keskustelua ajatusten vaihtoa. Varmaan minä luulen, että ehkä kaikilla on ollut tämän suuntaisia ajatuksia, mutta ainakin itsellä ja oman organisaation näkökulmasta, niin kyllä se lähtökohta oli se ajatus siitä, että täällä terveyden edistämisen puolella pitää tiivistää järjestöjen välistä yhteistyötä. Mutta kun sitä sitten muun muassa maakuntaliitossa tästä asiasta puhuin, niin siellä esitettiin, että voisimme sitä vähän laajentaa sitä asiaa ja sitä myötä sitten sosiaaliturvayhdistys ja jotta niin kylät tuli tähän mukaan ja kyllä tällä tavalla tästä kokonaisuudesta tuli huomattavasti parempi kuin olisi ollut pelkästään oman organisaation ympärille rakentumana. Niin minullakin on kyllä nyt se muistikuva ja käsitys, että kansanterveyden keskus oli tämän suhteen aloitteellinen. Ja me järjestöasian neuvottelukunnassa, jossa itse olin silloin sihteerinä, niin ollaan tosi paljon puhuttu siitä, että miten tällä alueella voisi järjestöjen toimintaedellytyksiä yhteisesti kehittää. Ja tästä oikeastaan lähti sitten tämä Vesan kuvaama laajennus ja sen miettiminen, että miten tästä saataisiin semmoinen mahdollisimman monipuolinen kokonaisuus, joka hyvinkin laajasti palvelisi meidän järjestöä. No joo, ensinnäkin se oli hirveän hieno asia, että Vesa kutsui mukaan tähän hankkeeseen tai pyysi mukaan. Ja siis kylätoimintahan on hyvinvoinnin edistämistä syvimmillään koko ajan, mutta sitä ei aina vaan mielletä sellaiseksi. Ja tässä avautui erinomaisen hyvä tilaisuus tavallaan ottaa se silleen yhteisesti esille ja edistää sitä, että se oli hyvä tarjous tähän yhteistoimintaan. No minkä takia sitten vielä Jake-hanke on tärkeä sekä maakunnallisesti että myös valtakunnallisesti? No Elina Heiniä taitaa olla vastata. No jos tätä järjestystä välillä muutetaan. Joo. No kyllä minä näen, että tietysti kun me ollaan tuossa Janeessa pitkään haluttu kehittää näitä järjestöyhteistyötä, järjestöjen toimintaedellytyksiä, niin eihän se ilman resursseja onnistu. Että pelkkä tahtotila ei riitä. Ja se on varmaan se syy, minkä takia rahoittajakin lähti tätä rahoittamaan, kun näki, että meillä on paljon tahtoa ja tekijöitä ja sitten tähän kannattaa resursseja laittaa. Ja kyllähän me sille tietysti pilotoidaan tämän tyyppistä kumppanuus kehittämistä täällä ja siinä mielessä tämä vuoropuhelu tuonne valtakunnalliseen, muun muassa SOSTeen on ihan tosi oleellista tässä. Joo, vähän samalla tavalla kuin Elina tuossa totesi, niin kyllä tietysti on selvä, että kun me pyritään terveyden ja hyvinvoinnin lisäämiseen, niin kyllä siihen päästään silloin paremmin, kun me tehdään laajasti yhteistyötä. Et se on ilman muuta yksi asia. Toinen on sitten se, että kyllähän tässä ihan oikeasti pyritään nyt löytämään uudenlainen toimintamalli järjestö- ja kansalaistoiminnan kehittämiseen ja tukeen. Ja sillä tavalla tämä on kansallisestikin tärkeä hanke. Siis kyllähän tämän tyyppisen järjestöyhteistyön kehittäminen on varmasti hyvä vastaus siihen, mitä julkinen puoli odottaa järjestöjen toiminnalta. Ja sitten siinä on se toinen puoli, että Pohjois-Karjalassa meillä on erinomaisen hyvät pohjat järjestöjen yhteistyölle jo ennestään. Ja tämä sopii loistavasti tämmöiseksi valtakunnalliseksikin kokeilualueeksi tai kehittämisalueeksi. No, mitkä näette sitten hankkeen kohderyhminä? Aloita siellä. Minä jo äsken kerran vastasin, että kylätoimijat ja asukaspohjaiset yhteisöt on kyllä tosi tärkeitä, että
niiden kautta niin kuin tapahtuu paljon sinne. Se on semmoinen alusta, missä voidaan tehdä terveyden edistämistä tai siellä voidaan kehittää paikallisia palveluita tai siellä voidaan kyläturvallisuutta edistää tai sitten myöskin tuo lähidemokratian ulottuvuus, niin sehän on niin kuin asukaspohjaisen yhteisön juttu. Että tällaisen kyläyhdistyksen tai asukasyhdistyksen suhde kuntaan, niin se on tärkeä ja siinä on niin kuin monta perustetta, minkä takia sitä pitää kehittää ja tukea sitä asukastoimintaa. Että se nyt on tietysti ensisijaisesti meillä on erittäin vahva maaseututoimijaverkosto Pohjois-Karjalassa, joka kuvitellaan, että tämän hankkeen kautta saadaan niin kuin tähän maakunnalliseen järjestöyhteistyöhön entistä syvemmin kytkettyä. Et kyllähän meidän tietysti kohderyhmänä on aluejärjestöt, mutta me toisaalta tehdään yhdessä tätä järjestöjen kanssa. Eli sitten jos ajatellaan niin kuin loppukäyttäjiä, niin siis kansalaiset tietysti. Mutta kyllä tässä kuntayhteistyössä tämä on hyvin laaja eri toimijoiden kanssa tehtävä kokonaisuus. Joo, ihan samalla tavalla niin kuin itsekin katson, niin kuin tässä oli puhetta, että varmaan niin kuin ensimmäisessä vaiheessa on niin kuin meidän kunkin kumppanin sidosryhmä on se niin kuin ensimmäinen, mutta siitä sitten se laajenee kaikki niihin toimijoihin, jotka haluavat tämän tyyppisessä toiminnassa olla mukana. Ja kun tässä pyritään myöskin järjestöjen ja kuntien tai laajemmin julkishallinnon yhteistyötä lisäämään, niin silloin tietysti kunnat on yksi kohdejoukko. Ja mikä niin kaikkein tärkeintä, niin sitten ihmiset, ensin pohjois-karjalaiset ja sitten myöskin savolaiset hankkeen myöhemmässä vaiheessa. Ja sitten esimerkiksi Pohjanmaa. Niin, sitten levittämään. Vyörytämme tämän. Mutta niin kuin Elina tuossa sanoi, niin se on tärkeää, että ehkä tämä kohderyhmä viittaa vähän tavallaan johtaa niin kuin harhaankin. Me ei niin kuin kohdisteta sitä, vaan tätä nimenomaan tehdään yhdessä. Että se on niin kuin oleellista, että yhdessä eri toimijoiden kanssa. Ja varmaan ajattelit sitä kysyäkin, mutta sanonpa sen kuitenkin, että siis tämä niin mallin toimivuus lähtee siitä, että on rakennettu, niin rakennetaan yhdessä jotakin, mikä vastaa niin yhteisesti määriteltyihin tarpeisiin, että jos se rakennetaan jotenkin hankkeessa ja yritetään niin viiä toimijoille, niin eihän semmoisella ole elämisen edellytyksiä, että tämä on niin peruslähtökohta. Entä sitten jos miettii tätä koko toimintaympäristöä tällä hetkellä, niin mitä näette semmoisia haasteita tällä hetkellä järjestökentällä? Järjestökentällä? No, meillä kaikilla on varmasti ihan selvästi yhteinen murhe tästä niin kuin tietynlaista ikärakenteesta tai kehitystä ja muutoksesta ja sitten tästä yleistä elämäntapojen muutoksesta. Ihmisten osallistuminen ei nyt ole aina hirvittävän aktiivista ja sitoutunut, se on nykyisin entistä enemmän tämmöistä määrämittaista. Ja tietysti se, että tässä on niin iso tämä järjestökenttä Pohjois-Karjalassa, joka esimerkiksi Janeessa on mukana, ja he eivät ole kaikki niin kuin suoraan kumppaneina tässä hankkeessa, että se saadaan niin kuin koko sille järjestökentälle tämä asia avattua, niin siinäpä sitä on tehtävää. Niin, ja kyllähän tässä ollaan siis järjestöjen haasteitakin kuitenkin reunustaa tämä toimintaympäristö niin kuin iso muutos tällä hetkellä, mikä on käynnissä, miten rakentuu vuoropuhelu kuntiin, kun me ei tiedä, että mitä kunnat tekee jatkossa ja tavallaan se, että yhtä aikaa niin kuin, että ihmiset jaksaa motivoituneesti toimia ja ottaa haltuun tätä muuttuvaa ympäristöä, niin onhan se on tosi iso haaste. Kyllä. Joo, kyllä varmasti yksi oleellinen asia on tämä, voisiko sanoa, kuntakentällä olevat myllerrykset, erilaiset uudistukset ja myöskin taloudelliset haasteet. Vähän samantyyppistä on tietysti järjestöpuolellakin. Ja siinä mielessä niin kuin voimien yhdistäminen on varmaan tärkeää, että kun me tehdään yhdessä, me päästään parempaan lopputulokseen. Ja sitten tämä, mikä Tuomo sanoi, niin ei vapaaehtoistoimijoita tänä päivänä, jos ei koskaan ollut liikaa, mutta ei varsinkaan tänä päivänä. Että jos tässä nyt löydetään sitten semmoinen malli, jolla heitä saadaan enemmän mukaan, niin silloin me päästään tavoitteisiin paremmin. Entäs sitten, millaisena näette pohjois-karjalaisen järjestöjä ja kansalaistoiminnan kentän sitten jakehankkeen päätettyä 2017? Elinvoimaisena. Joo, erittäin elinvoimaisena.
huippu. Toisiaan energisoivana. Joo. Se on sellainen timantti tässä valtakunnassa. No sanotaan ainakin sillä tavalla, että tätä yhteistoiminta on niin kuin varmasti paljon paremmin jäsentynyttä ja niin kuin tavoitteellisempaa. Että sehän siinä olisi niin kuin se pointti. Ja sitten tietysti kun hankemaailmassa eletään, niin se niin kuin aina vaivaa, että hankkeet seurustelee keskenään. Että mitä enemmän niin kuin nämä perusjärjestöjen jäsenet pääsisivät niin kuin kontaktiin toisessa kanssa, se olisi aina parempi. Että se olisi kyllä kovaa tavoite. Kyllä. Nyt voitte sitten vielä jättää terveisiä, lähettää terveisiä sitten koko jakeverkostopäivän osallistujille. No mä haluaisin sanoa, että kun olen yrittänyt kuunnella herkin korvin tätä myös palautetta jakeelle ja meille taustatahoille, niin tässähän ei ole tarkoitus rakentaa mitään sateenvarjoa, joka lähtee määrittelemään asioita. Ja niin kuin järjestöjen vahvuushan on myös se, että ne ovat hyvin niin kuin omintakeisia, lähtevät sieltä nimenomaan sieltä kansalaisyhteiskunnan puolelta, että jakeen tämän tuloksena syntyvän mallin pitäisi palvella järjestöjä, luoda sellaisia tukirakenteita, jotka mahdollistaa sen, että meillä kaikissa järjestöissä on enemmän toimijoita ja meillä on sellaiset yhteistyörakenteet, jotka palvelee kaikkia ilman, että sitä jostakin ylhäältä tai jostakin lähdetään määrittelemään. Mukavia jakepäiviä, harmi, että en ole päässyt olemaan paikalla. Joo, ja sitten täytyy muistaa, että tämä on vasta niin kuin startti, että tästä tämä lumipallo alkaa niin kuin kasvaa. Että jos tässä ensimmäisenä päivänä ei vielä keksitä sitä pyörää, niin kyllä se sitten toisissa päivissä tulee. Joo, minä olen ollut innokasta työskentelyä ja antakaa palautetta ja kehitetään sen mukaan toimintaa. Ja antakaa palaa. Kiitoksia. Kiitos.